Jos tonne junk dealerillekin veis saman tien. Tässä oli aika vielä. Varmaan ensiksi tänne junk dealerille. Fragile. Though he calls himself a junk dealer now, your client used to work in comms as a repairman. Could fix anything, from simple wireless terminals to integral parts of the Civic network. He was a good man, a pleasure to deal with. But after the attack near South Knot City, he changed. Not that I blame him. We gave him plenty of reason. To distrust us. Nyt ei saa tehdä.
sinne. Eikö mulla ole ladderia ollut? Täytyy jatkaa matkaa ja nukkua perässä. Thank you.
ladderin. Ei. Toi ei ollut hyvä yhtään. Se melkein onnistuu. Lähellä se vaan karkuun pääsee. Tää mennyt hirveen vahvasti toi operaatio, mutta no, ei ollut mun prätkäni. Monenkohan aikaa jäljellä. Starting to cramp up. Stamina at the top. Beginning scan. Scanning bridges ID. Fragile Express ID verified. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Oh ho. Delivering cargo. Junk dealer.
Long time gone, my girl. Mm. All because of some terrorist nut jobs. And their buddies at Fragile fucking Express. Not to mention the Bridges assholes who had to go and kick the hornet's nest. Whatever. Let's see the goods. Tää vaan aukoo päätä. You make good time? Postimies tulee. Like you're supposed to. That's your job, isn't it? Ei oo pistää itsensä likoon sen työn takia. As far as I'm concerned, all you porters are no better than terrorists. Se on kiva, kun postimiehenä aukoo päätä. So take your Cupid and fuck off. Okei, tää kaveri ei liity nettiin. Well, okay then. Something tells me that if we want to win him over, we need to figure out what really happened to that woman in the hologram. Mm-hmm. He seems to think she died in the attack. But we checked South Knot City's records, and there's no death certificate for a woman matching her description. Which is why I asked Fragile to look into it. Mm-hmm. Hey, Sam. I was looking through my old client database on the off chance I might find our mystery woman. And wouldn't you know it? A pretty close match popped up, facial and voice. She's still alive. Our junk dealer's grieving for nothing. I doubt he'll take our word for it, though. Hang on, he just posted another order. Probably just trying to push our buttons. May as well check the delivery terminal and see what he wants. Good work. New order available. Weapons will be locked until the party. Cargo verified. Thank you. Delivering cargo. What do we have here? A delivery? For me? Oh, man. I don't even know what to say. Ah, the infamous chiral network. I'll agree to a trial run, but just of the network. UCA is a whole other matter. So you can connect me, yes? Well, okay. Go ahead then. PT:tä ihan etelässä. Hyvä tietää. Interesting. I'll think about joining the UCA at a later date. I have something for you. A token of my appreciation. Take it. I insist. Aurinkolasit. Siistii. So long, Sam Bridges. Thank you. Good work. New work. Delivering cargo. Good to see you, Sam. Sorry for the hassle.
So this is what passes for professional service. All right, then. Se otti vähän vahinkoa. Thanks for that. I expect I'll have to call you again. Good work. New order available. Please access delivery terminal for further information. Soundcheck tässä vaiheessa. Kaiku. Ja jostain syystä mulla on nyt kaikua tässä. Mikki on. Mistäköhän toi kaiku tulee? No ensinnäkin tätä pelin ääntä voisi ehkä vähän madaltaa. Se pystyy tästä näin tekemään. Mulla ei tässä OPS:ssä on nyt, vähän ehkä mikkiäkin voisi alentaa, mut mun OPS:ssä ei ole niinku kahta lähdettä, mistä tulisi ääntä, mut silti se kaikuu. Kaikuista kulus liian voimakkaana. Joo, ehkä se oli vaan mulla toi kaiku täällä päässä. Mutta täytyy lähteä tästä matkalle sitten. Viimeksään se meni vähän sähläämiseksi. Katsotaan mitä meillä on mukana. Käsikranaatteja on 4 kappaletta. Eli niin kuin ei hirveän montaa. Just had to give yourself a challenge, huh? Sateenvaara on ihan todellinen. Joo, nyt alkaa satamaan. Voi pahuus. PT tulee aina sateella ulos.
vanhat komponentit sitten keräädä mukaan. Niitä on täällä ympäriinsä. Ja tuo näyttää vasemmalle sianan PT. Niin tässä oli kaksi sivua. Okei. Vähän surullistahan tämä on, mutta... Mitä mieltä olette? Tuleekohan pomotappelu tästä näin? Se on muuten paljon mahdollista. Approaching destination. Final destination. Oikealla. Jossain tuolla. Okei, se oli näkyy tuolla talon päällä. Nyt kannattaa olla hengittämättä. Oikealla ja vasemmalla. 110 kiloa pitäisi keräillä. Seuraavaksi täytyy hengittää.
puoletalo. Eli... Mitä tapahtuu? No. Peli jatkuu. Reitti olisi tietysti suoraan eteenpäin. Mikään näistä oli se rikki menossa. Ei tänään. Helvettiin tai jonnekin. Taisin tiputtaa ne granaatit. Nyt ne on mukana. Jaa, karkuu sitten. Kaveri on hermoraudia. Lähti karkuun, tai en tiedä. Oho. Joo, tästä tuli kyllä melkoinen operaatio. Huh.
kiloa pitäis vielä saada. Täytyy mennä tonne. Mä oon sitten tiputellu vaan niitä tavaroita ympärissä. Tai jotain. Se 110 kiloa on vähän sillä niinku... Joo. Näköjään tää on helpompi näin, että sitten toi pomohirviö hoistelee, niin... Taas on kaloja. Kaveri vähän ehkä väärään suuntaan ton köyden pistä heitti äsken. No nyt se meni oikein. Järjestellään vähän tuota lastia taas paremmin. Ihan hyvä määrä tätä lastia, voidaan lähteä takaisin sen ikävän asiakkaan luokse. Se on hyvä kun antaa tämmösiä itsemurhatehtäviä. En nyt oikeastaan olla kiinnostuneet teidän palveluista, mutta tässä on itsemurhatehtävä, jos haluatte suorittaa. Olipas se operaatio taas. Aika kriipiä. Äijä, sun pitäis päästä yli tosta.
Näyttääkö se kotivideolta siis jokaiselle, joka täällä käy? Fragile Express goons. Let me guess, the Great Deliverer, am I right? Totta kai. Pari näistä otti vähän vahinkoa, mutta ei pahasti. Siellä vähän pyörittiin. You know, those ruins you went to wouldn't be ruins if Fragile hadn't fucked us over. Bridges, too. All that talk of rebuilding the country. It's just stirring folks up. My girl would still be alive if it wasn't for you people. She was there. When the terrorists tried to take out Salknot, she was already dead. Because of you. Kaveri vaarasi henkensä just ton puolesta ja se vaan aukoo päätä. He's wrong. She's in a shelter southeast of the ruins. Mind if I take over? If he's not coming outside, then it doesn't matter who he yells at over the wire. And I'm guessing he'll feel better taking it out on me. Hey, Bridges. Fragile says my girl's alive. And I'm just supposed to believe her? After what she did? Hell no. You're gonna need to prove it. And there's only one way out. I'll give you something to take to this woman you found. She says it's hers. You bring her back here to me. Take this with you, too. It's a skeleton I made that improves stability and mobility. Threw together some of the parts I've got lying around. Just so we're clear, I'm only giving it to you because I want to make abso-fucking-lutely sure you complete this delivery. If my girl's still alive, then when she sees what you're carrying, she'll want you to bring her here. You do right by me. I'll do right by you. No, okay. Good work. Sam, the order's been posted. Take a look at the delivery terminal. Sam on vähän väsynyt kyllä.